Not enough minerals. What's going on? Additional supply depots. Not enough minerals. Boy.
team because kun se on ollut monessa kivissä mun tämän oottamis. Mä olin sen takia tilin ihan liikaa. Minä mulla ei ole väliä kunhan Steam ja Fights. Se on ihan ehkä tuolla. Insufficient vespine gas. What's going on? Just observe. Insufficient vespine gas. Insufficient vespine gas. Unacceptable. Let's have a play. Make an effort. Back to me. We can use some help here.
vähän enemmän. Otan toi pylooli tosta vielä. Tämmönen ja tämmönen. Muutapaa tuolla. Upgrade complete. Ready to pick up. Gangway coming through. Liberation is at hand.